Terve, Minecraft 5.0 ja tää on luova. Eli täällä ei ole niinku zombeja ja kaikkea sellaista jännää. Vatri, onko luovalla? Joo. Hehe. Eikä jos mä nyt olisin nopeasti tästä tätä mun taloa, kun mulla ei ole tässä paljon aikaa. Tää on minuutti 5 sekuntia tai jotain minuutti tää kesto. Noin ja. Tää on uusi kaupunki. Minecraft osa 8. Versio 7. Jos mä vaikka, tässä on niinku keittiö ja täällä on sängyt ja roskikset ja kirjahyllyt ja kaikkea tällaista furnonseja. Sitten täällä on joku ikkunat. Sitten täällä on tällainen minisauna. Noin. Noin. Tän tällaista ja tää on nyt vähän väliaikainen